No Pekka tässä. Joo, sopii. Selvä. On. Moi. Tutkimusta, siis yhdessä alkuperäiskansasten taiteilijoiden ja tutkijoiden kanssa. Ja tehdä niin kuin tällaista materiaalia, siis tällaista, jota voi käyttää niin kuin taideopetuksen ja taiteilijaopetuksen välineenä. Niin kuin muistaen sen, että alkuperäiskansan käsitys taiteesta ja taiteilijuudesta ei ole ihan samanlainen kuin meidän kulttuurissa. Että niin kuin tämmöinen laajennettu taiteilijakuva, jossa on mukana käsityö ja uhriesineet. Joo. No se varmaan nyt siinä perustelussa on se, että mitenkä tässä on jo kerätty tämä aineisto tässä 4 vuoden aikana. Joo. Ja että tämä on nyt se nimenomaan siis tämä tutkimusjulkaisu ja kirja. Niin. Joo. Ihme. Eli se tulee niin kuin sähköisenä. Siis tämä kirja on nimenomaan sinne yhteisöön. Se on virarikan ja espanjan kielinen. Se voi olla myös englanninkielinen, jos niin kuin, se voi olla kolmikielinen. Ja sitten sitten tämä Äikechälän numero on sitten saamenkielinen, saamen ja englannin. Joo.